Se ei ole silleen paha, mutta se on silleen paha. Tiedätkö, että se ei silleen ole paha. Moro! Me on täällä reagoimassa taas teidän rakkaitten seuraajien mokiin. Ja tällä kertaa menkkoihin liittyviin mokiin. Ja haluan sanoa heti tähän alkuun, että menkat ei ole noloasia, joten... Niin, ei mulla muuta. Menkat ei ole noloasia, mutta voi olla noloja tilanteita menkkoihin liittyen. Tai kiusallisia. Kyllä te tiedätte. Joo, aloitetaan. Paitsi, oli mulla vielä. Tykätkää tästä videosta. Thanks! Olin kaverilla, joka oli poika. Ja mulla oli menkat. Ja kävin vaihtaa siteen vessassa. Ja sillä ei ollut vessassa roskista. Ja mun mahtava ideahan oli laittaa se verinen side vessan pönttöön. Ja sehän meni tukkoon totta kai. Ja mä sit vaan sanoin sille mun kaverille, että joudun mennä kotiin. No sit lähdin kotiin ja menin sillä samalla viikolla sille kaverille käymään. Ja se ei sanonut mitään siitä vessasta, mut se oli silti noloa. Ihan ekaks, älkää laittako siteitä vessaan. Tää voi olla vaikka sille, siis vessaan. No ei kun keittiön, siis niinku tonne vessan pönttöön voi olla opetus siitä. Mä toivoisin, että kaikissa vessoissa olisi roskisti. Etkö silleen, että kaikissa vessoissa on käsienpesuhana tai se allas. Niin yhtä päivän selvää pitäisi olla, että siellä vessa on roskis. Toivottavasti se ei ole mennyt sit pahemmin tukkoon. Ja toi on hyvä vaan livahtaa tilanteesta pois, niin ei tarvii kestää kiusallisuutta. Mut eipä tossa toivois käydä oikeesti kelle vaan. Jos siellä vessassa ei sitä roskista, niin sit vaan, tiettäkö, ehkä se on vaan helpompi vaan vaikka kärissä ja vie sinne vaikka keittiön roskikseen, koska niinku kelläs meistä nyt puolesta väestössä ei olisi menkkoja. Puolella väestöllä on, niin se on aika perus. Ymmärtäkäämme se. Tää tapahtui 1 kuukausi sitten. Unohdin laittaa vessan oven lukkoon ja olin vaihtamassa verisiä siteitä. Mun puoli-isä avasi sen oven, näki kaiken ja paiskasi oven kiinni. Tää oli supernoloa. Toi on paha oikeesti, jos unohtaa laittaa vessan oven lukkoon. Siis niinku se ei oo silleen paha. Mut se on silleen paha. Tiedätkö, että se ei silleen oo paha. Mut se on niinku niin kiusallinen se tilanne. Me on monesti silleen avannut vessaoven ja sit siellä onkin joku, se mä vaan sorry. Tai sit me on ite ollut silleen hi. Onneksi toi oli kuitenkin silleen perheenjäsen, että se ei oo tapahtunut vaikka koulussa tai jossain julkisella paikalla. Se voisi ehkä olla vielä nolompaa. En tiedä. Riippuu. Jos tuo uskallatte kertoa, niin minun kiinnostaisi kuulla, että siellä kaikki sellaiset, kellä on kuukautiset, niin mitä kuukautissuojia te käytätte? Me itse käytin sille aluksi tamponi, mutta sitten me on siirtynyt kuukuppiin. Mä voin sanoa, että kuukuppi on, se on pelastanut mun elämän. Se on maailman paras. Niin kuin oikeasti, mä en voi liikaa niin kuin sitä hehkuttaa. Se on niin paras, että kaikkeen kannattaisi kokeilla. Mut niin, onko se niitä muita kuin noin 3? Side, tamponi, kuukuppi. Koska mä en tiedä. Ei mulla muuta. Oltiin yläasteella kouluprojektin tiimoilta Tanskassa viikko host-perheissä. Viikon lopuksi oltiin projektiporukan kanssa hotellissa ja vietettiin iltaa poikien huoneessa. No, mulla oli menkat ja ne tuli läpi yhden niistä pojista sänkyyn. Kun on silleen eläytyminen tähän tarinaan näin. Sängyssä oli valkoiset lakanat ja sehän näkyi! Se on jotenkin keploteltua. Niin, ettei kukaan osannut epäillä minua. En tiedä, ketä ne on epäillyt, että onko se mennyt ns. Jonkun muun syyksi. Tai silleen, ei nyt syyksi, mutta tiettikö silleen, että se olisi ollut joku muu. Mutta siis kun siinähän, että jos menkat tulee läpi, niin kun mie en näe siinä mitään noloa. Et, tai siis se voi olla niinku itselle nolo ja silleen kiusallinen, mutta silleen, tiettikö yleismaallisesti. Niinku yleisesti. Että jos niinku jollain tulee johonkin läpi, niin mä silleen, on niin noloa. Vaan koska se on niin perusasia, niin kun ei siinä edes vaikka niinku, kun esim. Niinku pissaaminen housu on semmonen, niinku, että monesti sitä pystyy silleen, tiedätkö, pidättää, mut menkat, sä et tunne sitä, että jos ne vaan tulee läpi, sä et voi silleen mitään. Se on vaan sun kroppa tekee sen tehtävänsä. Varmaan ihan sikamonalla on tullut joskus menkat läpi johonkin. Se voi olla siinä hetkessä itselle nolo ja silleen äänes nolotilanne, mut ei se on nolo oikeesti, mun mielestä ainakaan. Joo, mut noloudesta ja menkoista puheen ollen, jos teitä kiinnostaa, niin kannattaa käydä kuuntelemassa. Me ollaan tekemässä Myy ja Millaan podcastiin menkkajakso kanssa, jos me puhutaan menkoista. Ja kerrotaan vähän meidän tarinoita, joten kannattaa käydä kuuntelemassa se, jos kiinnostaa. Joo,
No siis olin metrossa. Musta alkoi tuntua, että mul on menkat. Ja no arvatkaa, minkä väriset farkut mul oli. No valkoiset. Sitten lähdettiin kävelemään Stacelle. Ja mun frendi on vaan silleen, että sulla on tullut läpi ja mä oikeesti itkin, koska oli kesä ja mulla oli toppi eikä mitään takkia, niin lähdettiin sit meille. Toi on kyllä innoittava, jos sit joutuu niinku lähteä kotiin ja silleen joku vaikka päivä menee pilalle, koska joutuu lähteä kotiin vaihtaa housut. Niin se on perseestä, ymmärrän. Mut ei, en mä tiedä mitä muuta mä sanon, vaan että toi on innoittava tilanne. Ihan aluksi opettelin käyttää kuukuppia. Yes, gang! Dun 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 dun. Noniin. Ja otin sen pois, niin se oli sitten jotenkin tosi täynnä ja onnistuin jotenkin saamaan sitä verta aivan järkyttävästi meidän vessan matolle, lattialle ja mun housuille, jotka oli siinä lattialla. Joku veri on vielä semmonen, että se ei ehkä välttis kovin helposti kai lähe vaatteista tai matosta. Toivottavasti se on lähtenyt, koska jos ne kaikki olisit mennyt siitä pilalle. Toivottavasti sä oot nyt sitten oppinut ja ei ole jäänyt liikaa traumaa, että et voisi enää käyttää, koska kuukuppi on vaan best. Ok, Emma, kuukuppi ei ole kaikille se paras vaihtoehto, kuita ymmärtää se. Mut kun mä vaan niin on kuullut siitä pelkkää positiivista kaikilta. Oikeesti ihan kun taisi joku kuukuppimainos. Ei oo, mä lupaan. Olin ulkomailla lomalla perheeni kanssa. Olin juuri menossa rannalta takaisin hotellille, kun tunsin, että menkat tuli tamponin läpi. Mulla oli päällä vieläpä lyhyet shortsit. Onneksi kukaan ei kerännyt nähdä. Toi on kyllä siis se tunne, kun et oot jossain, että siinä niinku lähellä ei ole mitään vessa ja ei ole mitään tehtävissä. Sitten vaan oot silleen, aha. Sä et voi tehdä sille mitään. Se on inhottava tommonen. Mut onneksi just olit menossa sinne takas hotellille. Se pystyit menemään vaihtamaan ne. Ostin uuden mopon. Ja kun ekan kerran lähdin ajamaan, niin eiköhän vaan tullut oikein kunnolla läpi siihen uuteen mopoon. Onneksi mulla oli musta penkki. Onneksi toi oli musta penkki, koska sit se niinku, jos olisi ollut valkea penkki, se olisi mennyt niinku pinttynyt siihen ja se olisi mennyt pilalle niinku siitä, tai aina pilalle tai silleen, niin se olisi ollut innoittava. Mutta onneksi oli se musta penkki ja mä oon sanonut tää aiemminkin, mutta ne vaan tulee silloin, kun on just pahin hetki. Laitoin ekaa kertaa tamponia ja sit kun se oli sisällä, niin pyörryin vessaan ja vähän nolotti, kun iskä heräs ja kysyi, että mitä mä riehun siellä. What? Pyörryit? Wow, toivottavasti sä et ole lyönyt mitään päätästä tai mitään. Eihän tossa ole mitään niinku noloa. Ei niinku mitään. Tai silleen, se varmasti, sun iskä varmasti ymmärsi. Mä en tiedä, oot sä sitten avannut, että mitä niinku on tapahtunut, mutta joo. Sitä sattuu. Miksi mä oon näin kiusallinen? No joo. Laittanut monta kertaa siteen väärään kohtaan, sit muutaman tunnin päästä on tullut veret housujen läpi. Toi on innoittava. Tässäpä nää oli. Ja ei siinä. Tästä ehkä voidaan todeta, että niinku, kyllä näitä sattuu varmaan kaikille, kellä nyt sinne menkät on niin jossain vaiheessa. Joten ei oteta niin raskaasti. Eiks vaan? Eipä tässä mitään. Kiitos taas, että olette niin avoimesti jakaneet mulle ja meille kaikille niinku, teidän tarinoita. Se on ihan parasta. Kyllä. Kyllä. Noniin. Moikka.